Noin, ottakaa hetken. Ja mä just sain syötyä mun hampulilaisen. Nyt tuolla kentällä alkaa tunnit, joten mä voin pikkuhiljaa ruveta kuvaan sinne. Mutta en vielä, joten odottakaa hetki. Mun nimi on Alex ja mä menen tonne tunnille ajatustamaan. Moi, mun nimi on Anni. Mä ohjeistan tuntia. Mä oon Elli ja mä teen nipsulla. Hyvä nipsu! Käydä pitää. Niin. Mä osasin. Ei! Nipsu! Mun ruoalla päätty siihen. Nyt tänne. Hei Alex! Tuu vaan! Joo. Oh my god, no niin, hei hei. Semmonen oli. Nyt tänä vuonna. Meteoriitti. Älkää väittäkö tosta. Täällä satää jotain visiä. Täällä on jotain taivaalta. Nyt pitää hiilistää pois. Au. Mä melkein vedin mulkin niinku näistä. Mitä kaikki tehdä? Nyt voin vaan sanoa, että tää tallityö päättyy tähän. Loppu.